Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoman oikeat mielipiteet. Viime viikonloppuna käytiin julkisuudessa ja sosiaalisessa mediassa erityisesti läpi niin sanottu Hesegate, jossa asiakkaan ruokaa sylkemisestä twiitannut työntekijä sai julkiseen ajojahdin päätteeksi lähteä työantajansa Hesburgerin palveluksesta. Erilaiset aatteelliset mohojat ja eturyhmäagitaattorit on käyneet ällöttäviä kampanjoita siitä, kuka on asiassa oikeassa ja mitä asialle pitäisi tehdä, kenenkään oikeastaan huomaamatta asian todellista ydintä, eli sitä, minkälaiseksi meidän keskustelukulttuuri on muuttumassa. Ja jälleen kerran keskustelun ääripäät keskitty heittämään abstraktia lokaa toistensa niskaan. Oli ajatusrikoksia, transfobiaa, sisetuoikeutta, homofobiaa, äärioikeistoa, äärivasemmistoa, oli Trumpia, oli kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä, paitsi tietysti itse asiaa. Näin omalla nimellä ja naamalla esiintyvänä harrastelijapoliitikkona ja ravintolapalveluiden suurkuluttajana mä oon ainakin todella kiinnostunut siitä, että missä ravintoloissa mä voin käydä ilman pelkoa siitä, että mä löydän ravintolahenkilökunnan eritteitä mun omasta ruuasta. Ollaan nyt oikeasti realistisia. Pakkohan Hesburgerin nyt on ajatella omaa mainettaan silloin, kun sen työntekijät viittailee asiakkaiden ruokaa sylkemisestä. Ihan samalla tavalla kuin Espoon United oli pakko ajatella omaa mainettaan Valavuoren hölmöiltyä Twitterissä niillä homokommenteillaan. Ja samalla tavalla kävi aikoinaan sille yhdelle Vantaan seurakunnan työntekijälle, kun hän jossain Facebook-ryhmässä puhuu maahanmuuttajien ruokaa sylkemisestä. Nyansseista voidaan toki aina kiistellä, mutta noin muuten nämä tapaukset on täysin yhteismitallisia. Työantaja joutui julkisen paineen alla reagoimaan oman työntekijänsä hölmöilyyn. Olit nää nyt urheilukoutsi, tai transihminen, tai ihan mitä tahansa, niin ollaanpa nyt jumalauta aikuisia. Ei me voida sanoa tässä elämässä ihan mitä saakeli sylki sattuu suuhun tuomaan. Kyllä meidän täytyy pikkusen miettiä, että miten me voidaan julkisuudessa esiintyä. Mitään tekosyitä ei tarvita. Jokainen meistä aikuisista kantaa vastuu omista tekemisistään ja sanomisistaan, eikö niin? Siitä me voidaan kyllä puhua, että onko nämä työnantajien tekemät lopputulokset sitten oikeudenmukaisia eritoten siihen verraten, että paine niihin irtisanomisiin on tullut ulkopuolisilta. Tässä keississä on 4 syyllistä. Ensimmäinen on tietysti se ravintolatyöntekijä, joka puhuu julkisuuteen asiakkaiden ruokaan sylkemisestä. Miettikää nyt asiakkaiden ruokaan sylkemisestä. Toinen syyllinen on ne kansalaisaktiivit, esimerkiksi joku poliitikko, joka on käyttänyt omaa arvovaltaansa aiheuttaakseen näin kohtuutonta haittaa yhden virheen tehneelle ihmiselle, joka ei oikeastaan edes tehnyt minkäänlaista rikosta. Kolmas syyllinen on tämä ravintolaketju, joka on niin ammattipöyristyjien ja julkisen mielipiteen vietävissä, ettei anna omalle työntekijälleen mahdollisuutta selittää, pyytää anteeksi ja toista chanssia siinä työssä. Tämä tietenkin sanoo olettaa, ettei tämän työntekijän kanssa aikaisemmin ollut mitään ongelmia, tai ettei tämä työntekijä tämän kohuseurauksena halunnut itse irtisanoutua. Ja neljäs syyllinen on ne ihmiset, jotka antaa oman panoksensa tähän massahysteriaan ja ammattiloukkaantumisen lietsumiseen, joka sitten taas pakottaa työnantajia reagoimaan aivan täysin ylimitoitetulla tavoilla. Me tällä hetkellä paalutetaan sitä kulttuuria ja sitä tapaa, millä näihin tapauksiin jatkossa tullaan reagoimaan, ja mä en todellakaan tykkää siitä suunnasta, mihin koko homma on menossa. Tää on nyt meidän oma valinta, mihin suuntaan tää meidän kulttuuri tästä eteenpäin kehittyy. Mun mielestä niin Valavuoren kuin tän Hesen työntekijänkin olisi pitänyt antaa selittää omat sanomisensa, ja heille olisi pitänyt antaa toinen mahdollisuus jatkaa työssään. Oletaan tietysti, ettei homma olisi muuttunut krooniseksi perseilyksi jatkossa. Tämän Vantaan työntekijän kohdalla taas tapaus oli sinällään selvä, että se henkilö oli jo hyllytetty aikaisemmin ja tämä oli toinen kerta ja siinä tapauksessa mun mielestä ne potkut oli aivan perustellut. Jos äärilaitojen agitaattoreita annetaan ajattaa meidän yhteiskunta ja kulttuuri siihen tilaan, että pienimmästäkin harkintakyvyn pettämistä ihminen suljetaan työyhteisön ja työelämän ja jopa koko yhteiskunnan ulkopuolelle, niin
Kukkaan meistä ei voita tässä leikissä yhtään mitään. Ja kannattaa muistaa, että jokaisella meistä voi joskus hetkellisesti pettää se harkintakyky ilman, että me oikeasti tarkoitetaan mitään pahaa tai edes yritetään aiheuttaa kenellekään minkäänlaista harmia. Mä ainakin kavahan ja inhoon semmoista ajatusta Suomesta, jossa yksikin harkitsematon lause saattaa tuhota ihmisen koko yksityisyyden ja uran tai jopa koko elämän. Tällä kertaa pulu oli sitten sohvalla, ramppikuumetta tai jotakin. Jos tää video jollain tavalla puhutteli sua hyvässä tai pahassa, niin peukuttele ylös tai alas. Ja sosiaalisessa mediassa muista tilata tälle kanavalle ja tuu vaikka Facebookiin jatkaa juttelua aiheesta. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.